Tänään tehdään minttu feta broileria ja käytetään tällaisia ohuita filepihvejä. Tämä pakkauksessa nyt ei ole mitään marinaadia mukana. Tästä on helppo suoraan tämmöisiä pieniä ohuita, kypsyy nopeasti. Paistan ne täällä oliiviöljyn kanssa. Toki voitte käyttää mitä tahansa rasvaa, mutta tämä oliiviöljy kyllä tähän hommaan sopii hienosti. Nyt on hyvä väri meidän näissä leikkeissä ja tai pihveissä. Käännetään nämä ympäri ja maustetaan suolalla ja pippurilla. Nyt aika usein, kun mulla on broileripaloja, niin mä teen myöskin lisäkkeet täällä pannussa. Mutta nyt nämä on niin ohuita ja ne kypsyy nopeasti, jotta se pysyy mureana eikä me sitkeäksi, niin otetaan pois ne heti maustamisen jälkeen. Noi broilerit on ruskistettu ja ne on, voi sanoa, hyvässä kypsyydessä nyt. Lisätään vähän öljyä tänne kasariin. Ja sipulit mä leikkaan, on aika ronskia lohkoa. Sipulia kun kypsennetään, niin se saa alattomasti aika reilua valaa. Sitten yksi valkosipulikynsi. Noin, se sinne mukaan. Sitten haudutellaan hetki, että saadaan sipulista oikein pehmeä ja herkullinen. Nyt laitettiin riisi tuonne vuuan pohjalle ja sen jälkeen broilerit päälle, hauditettua sipulia, fetajuustoa, vähän aurinkonkukan siemeniä ja sitten kuivattua minttua. Koristellaan vähän vielä persiljalla ja saadaan oikein tosi kivan näköinen annos. Koristellaan vähän vielä persiljalla ja sitten huomenna päästäkin tekemään keittoja. Tehdään sinihome sipulijuustokeittoa. Nähdään silloin. Moi moi!